heiluta. Elää noin kovasti, elää. Elää. Joo. Joo. Kelihän näyttää nyt hyvältä taas, eli ei mitään tietoa mistään ukonilmasta. Semmonen asia vaan nyt huolestuttaa tossa, kun mä illalla sitten, enhän mä viiniä yleensä juo, eikä mitään tämmöstä, mutta niin kerranko sitä sitten maistaa illalla jotain pientä, mitähän se oli, mä en muista merkkiä, mutta niin mä sitten päätin, että mäpäs maistan mitä muutakin merkkejä, niin olo tuntuu ainakin ihan hyvältä, mutta mitenköhän on promillejen kanssa, kun tossa nyt on sitten siivos sitä mun pöytää ja niin kyllä mä siinä söinkin jotain, kun siinä on Meksikan kastikettakin ja aika tulistahan se oli, että mitähän tässä pitäisi tehdä? Mä en osais sanoa, että mitenkään olisi vaikuttanut muuhun, mutta niin, tämän verran tuli sitten illalla juotua, että en mä tiedä. Mulla on tuo flunssa niin kuin edelleen, että se tuo silmät vähän vetistää, mutta se johtuu siitä. Joo. Pyörä oli tässä parkissa ja jatketaan matkaa ja tonne Siavennaan ja siitä sitten Maloja passan kautta mennään St. Mauritsiin. No joo, Davosin kautta ja ei St. Mauritsiin, mutta Davosin ja sitten siitä mennään sinne Naudersiin ja Dieterin luo Karmisiin. Että hyvät kelit on. Tuuli vähän on tommonen, mutta niin, eiköhän tää tästä. Niin ja luntaahan tullut tuolle vuodelle taas sitten satanut yöllä, että näitte varmaan nuo lumet. Tämmöstä pysyy kanavalla. Moi!